Heippa Rannettes, terve. Voimakas yskää tälleen näin, niin... Niin, mulla oli sitä asiaa vaan, että mä teen yhden videon. Tai no, olen tehnyt yhden videon mun kaverin kanssa. Ja mä aion laittaa sen YouTubeen. Et oo tosissaan. Että toi aina häiritsee. Ja siis siinä videossa, kun en meidän enää tässä muuta kuin pikkasen. On siis minä ja mun yksi kaveri. Se ei ole täältä päin, mutta silti kuitenkin. Sitten siinä videossa me kysellään toisiltamme, siinä voi tulla pientä hölmöilyä, jossa minä vähän niinku naurin ja tälleen. Oikeastaan me molemmat. Pientä köhää, jee. Mulla on plussa ja tälleen näin, niin on vähän kiva kun ääni on semmonen. No kuitenkin. Siis se on tulossa YouTubeen ja tälleen. En nyt tehnyt sitä täällä. Enkä mä muutenkaan oo tälläkään hetkellä kotosalla. Kuitenkin apua. Värsää. Ja sit siinä videossa... Eikö mä kerronkin muuten mitä myös siinä videossa tapahtuu, joo. No, siinä kaikki. Moikka! Moi!